nämä siis, jota sinulla on nyt? Näin pitkänä lasina, ja jota sain nyt, että minä olen saanut, minun päänsäätöni ja minun heikkouteni pois. Minä kuulen nyt ihan ehkä kuperkeikkoja, kun niin kuin minä vuosien kuluessa olen käyttänyt lukulasia, kävelylaseina, ja se on ollut siinä, mutta ei kukaan ei ole voinut sinulle neuvoa. Nyt vielä en näe tee kuperkeikkaa. Senhän olet, kun... Kuinka monta metriä vaajalella vai? Mitä siellä? Kerro nyt jotain muuta. Miten se santarmit siellä, oliko ne suomalaisia vai venäläisiä? Vai ne oli venäläisiä santarmit. Mitä kieltä ne puhuu? Kyllä ne vähän sopivat suomea. Mutta ei ne saaneet mitään kirjoja. Isä oli sitten piilottanut sillä aikaa. Sitten olitte Tukholmassa. Me oltiin 5 vuotta Tukholmassa. Siis minä, sä olit 7. Minä olin vuodesta 1901 vuotta 1905. Toiset olivat vuotta enemmän. Siis ikä oli? Minä olin 12 vuotta, kun minä tulin tänne Suomeen. Ja kun tuli lakko, niin minä jäin Turkuun 2 viikoksi hotelliomistajan perheeseen. Ja sitten minä menin junalla Sortavallaan. Olin Helylässä, siis Sortavallan ulkopuolella, enoni luona koulua käymässä ja kävin Sortavallan realistista. Mulla oli Kaikkonen rehtorina ja voimisteluopettaja oli tunnettu Eliel Vartiainen. Ja sitten kun minä olin kirjoittanut ensimmäisen kirjoituksen, silloin syksyllä kun tulin sinne, niin minä olin kirjoittanut 21 virhettä 3 riviin. Ja silloin opettaja sanoi, että nyt pistetään kansakouluun vielä 8 kuukaudeksi. Vasta joulun jälkeen minä pääsin sitten ensimmäiselle luokalle, ja siellä meillä oli sitten 41 oppilasta, joista priimuksena oli Kurt Hallonblad, minun toverini, joka myöskin oli ollut Tukholmassa, sillä hänen isänsä taas pormestari oli lähdetty jatkaan Siperiaan, mutta se karkasi Venäjän papiksi puettuna Puolan kautta Tukholmaan ja tuli sitten Finskabageriettiin, josta minun isäni oli omistajana, ja sanoi, otti hatun pois päästä, että Helsingissä on helvetet. Joo. Tämä oli siis suomalainen koulu. Kenen idea tämä oli siis, että sun piti mennä suomalaisen koulu? Se oli minun enoni, että mulla menestyisin täällä Suomessa. Ja minä menestyin niin hyvin, että kun 5. luokalla sitten opettaja kävi tiukkaamaan minua, että minä en osannut kirjoittaa suomea, niin minä siirryn ruotsalaiseen kouluun Helsingin Nyhjöskäräärveikkiin, ja sitten minä sain 10 ainakin. No montaks vuotta sä olit siis suomalaisessa koulussa? 5. Minä olen käynyt 5 vuotta suomalaista koulua ja minä osaan jonkun verran hyvin suomea. Oliko tämä mikä Helsingissä, mikä koulu? Niin ja Svenska Läroväket on... Mutta suomalaisessa koulussa sä et Helsingissä käynyt? En. Sä olit siis 5 vuotta, olitte... Suomalaisessa koulua ja Sortavallassa tai Käkisalmessa. Minä olen käynyt monta koulua. Minä aloitin Tukholmassa kansakoulua. Ja sieltä minä menin Sortavallan realitisioon, sieltä minä menin Porvoon yhteiskouluun ja sieltä menin Turkuun suomalaisen yhteiskouluun, että minä olen hyvin lukenut niitä. Ja sieltä ruotsalaisen. Ja sieltä menin sitten Nyhjöskäräärveikkiin, jossa suurin juttu oli, että minä innostuin partiolaisuuden ja kun meitä oli 25 oppilasta, niin 15 niistä oli partiolaisia toimenpojissa, Unga Fribygare. Näin ollen, niin minulle tuli... Että syksyllä niin minun äitini, joka oli Synnöksen oppilaita ja oli siis kansakoulun opettajaksi oppinut, niin hän sai sen käsityksen, että piti olla tyttöjä myöskin. Ja hän oli siis, hän ja minun sisaret Ingeborg ja Gerda olivat ensimmäiset tyttöpartiolaiset, kun perustivat marraskuussa 1910 toimeen tytöt. Sitten tammikuussa... Niin tuli myöskin muita kouluja mukaan, sitten tyttökouluja, mutta nämä koulut eivät antaneet koululaiset olla mukana tehtaan tyttöjen ja juoksutyttöjen kanssa niin, että ne perustivat omat
Sillä tuli myös Annikolaan sitten mukaan. Ja koska Annikolaan oli ollut minun äitini oppilas Nurmeksessa, kun hän opetti Ruberin lapsia semmoisessa kotikoulussa, niin Annikolaan tuli ja kysymään, että mikä tämä on. Ja minä sitten kun siinä vastaan, että juu, tämä on tällaista. Jaha, ja tämä on sitten äiti, hän on minun jo entinen opettaja, aivan oikein minä sanon. Ja sillä tavalla niin tuli myöskin sitten suomalaiset partitytöt mukaan. Mutta tämä saakkas oli ruotsalaisille vai, kun ne sallikollaan? Mutta se oli vaan, että silloin tammikuussa, niin kun koulut alkoivat, niin otettiin minun toimintitöltä pois, siipilöstä pois, monen koulun oppilaat, sillä opettajat katsoivat, että eihän semmoiset ihmiset, jotka eivät ole milloinkaan ollut koulun opettaja, voi olla johtajia. Että se täytyy olla koulun opettajat, kun piti olla päätöksentekijöitä. Näin ollen, niin sama mikä nyt on, että nuoriso vaatii toisenlaiset otteet, oli jo silloin. Ja toimeen pojat, Siibygana, joka vieläkin toimii, on juuri tällaisia oppiniskasia, mutta ne oli kovin siistiä, sillä kun muut ottivat Bedenpovinin mukaan, että pitää olla ehdoton tottelevaisuus, niin meidän johtajamme Bolt ja Stenius vaati, että niiden täytyy saada se ehdoton tottelevaisuus pois, vaan lapset piti itse saada päättää myöskin, miten he tahtovat. Samoja toimenpoikia on vielä tänäkin päivänä Helsingissä. Sitten minä tahtoisin vielä sanoa minun myöhemmistä vaiheista on, että minä olin sitten 40 vuotta partiojohtajana. Ja siihen meni paljon minun aikaa. Mutta se on ollut hyvin nuorentavaa ja vahvistavaa, että minä sain olla nuorison parissa. Eli Braso, mitä sinä kysyisit vielä? Eli sä voisit haastatella. Sä oot niin etelä, kun sä rehtorinkin haastattelit. Minä en ole rehtorin. Niin, se on helpompi katsoa, kun rehtoreita ette pelätäkään. Niin, sen tahtoisin sanoa, että se ensimmäisen maailmansodan työ Ruotsissa, Tanskassa ja Norjassa oli aika raskas työ, sillä siellä oli kaikista maailman ääristä ihmisiä tekemässä kauppoja. Ja niin kuin aikaisemmin mainitsinkin, että Väinö Suurunen kertoi, että johtokunnan oli hyvin huitettu. Ja sitten oli se, että joku sieltä oli suositellut, että minä olen terhakka mies, niin että minä sain sitten edistymistä toimistani sen kautta, että minä olin saanut tuon sen tehdä. Ja kyllä minä silloin hankkiassa ollessani Alfsanin ja Jänneksen ja Arolan johdossa sain oppia työtä tekemään. Se on ollut mulle siunaus. Minä vuonna tämä oli siis? Minä olin hankkiassa vuodesta 13 vuoteen 20. Ja sitten minä siirryn mainosalalle. Jossa minä olen ollut sitten kaikki nämä vuodet. Kustantajana minä olen kustantanut filmiaittaa ja näyttämöä. Ja sitten minä olin siis olin Suomen ulkomaankauppaliiton talouselämän ja viimeksi sitten Suomen puutalouden, siis puunjalostusalueen palveluksessa, josta minä nytkin vielä nostan pientä eläkettä. Nyt me emme päässeet eläkkeeseen, enkä minä nyt saa levätä jo. Joo, hän on eläkkeessä.